kun on suomalaista maitoa, ei voita mikään. Ai. Run, brother, run! Jeesus, se on... Minun mäkki! Vitsuks Mariahan se siellä? Kukas täällä on? Miksi hän on näin paljon vaatetta päällä? Hän on alastunut. Ai jaa, vai että semmoista tällä kertaa? No, Make it, baby. tulehan tänne niin jutellaan vähän. Ei ollut pitkään aikaan nähty. Mitä sinne kuuluu sinne kotikoululle? Hyvä, kiitos. Hyvä. Täällä on aika tylsää kyllä olla, mutta ei se ole mitään. Töitä niitä riittää. Ai, ihanaa. Mitenkäs teillä menee parisuhteessa? No mä hälytäisin leskin, mutta ei mitään. Mulla on toi lapsi. Jaa. No, mun pitää kyllä tässä jatkaa. Mulla on tiukka arki tänään, että mä jatkan tässä töitä. Okei, hei. No, hei. Ai neitsyt Marja taas! Miksi sinä tuon teit? Veit vauvani. Laitoit tilalle kevyt maitotölkin. En varmasti. Odota. Katso.